Morjesta! Tänään olisi luvassa suppariasennusautoa, eli mä käyn läpi kaikki vaiheet, mitä näiden kytkemiseen tarvitsee. Eli tässä on passona DD-Audion Redlinein 60E ja vahvistimena on Sound Digitalin 2-kiloinen pääte Evo 2. Eli me kytketään nämä. Mä kerron kaiken tarvittavan, mitä näistä pitää tietää kytkennästä. Sitten mä kerron yleisimmät virheet ja kaikkea tämmöistä, mitä nyt tulee mieleen. Että eiköhän aloiteta. Lähdetään liikkeelle siitä, että mitä kaikkea me tarvitaan. Eli supparin lisäksi me tarvitaan tietenkin vahvisti ja sitten näille joku virtakitti, että nämä saa kans kytkettyäkin sitten vielä. Ja sen virtakitin kannattaa sitten mitottaa näiden mukaan, että mitä järeät vehkeet tulee. Tässä nyt on semmonen 2000 wattin järjestelmä, niin näille menee joku semmonen 254, 354 milli tai jotain tämmöstä. Ja mieluiten OFC eikä täyskupari, happivapaa kupari, eikä CCA. Tää passo, tämä DD-Audion Redline 60E, tämä on 800 wattia RMS ja 2400 wattia piikki. Elikkä kun me tälle aletaan miettiä vahvistinta, niin me halutaan kertoa tuo RMS-teho, eli 800 wattia kahdella, ja se on 1600 wattia. Tai sitten käyttää tuota piikkitehoa 2400 wattia. Mutta tämä on monesti tämä piikkiteho huomattavastikin ylimitoitettu, ainakin omasta mielestä, niin mieluummin käyttää tuota RMS kertaa 2. Eli se on se 1600 wattia. Semmonen vahvistin me halutaan tälle passolle. No, miten sattuikaan? Meillä on tässä vieressä 2000 wattin vahvisti. Eikä tää on Sound Digitalin 2000.1D Evo. Tää on niinku Evo 2. Ja sitten tämä on 1 ohmin malli. Elikkä tässä nyt tulee se eka virhe, minkä monet tekee. Elikkä tossa nyt on 1 ohmin vahvisti. Me ostetaan 1 ohmin passo. Mutta me ei ota huomioon, että se on tuplapuhekelainen. Elikkä jos me oltais ostettu 1 ohmin passo tänne näin, niin kytkentävaihtoehdot on 0,5 ohmia tai sitten 2 ohmia. Elikkä me ei saada mitenkään sitä kytkettyä 1 ohmiin, paitsi jos me käytetään toinen kela passosta. Mä kerron myöhemmin niitä kytkentöjä. Tässä on tosiaan nämä johotukset, tässä nämä direct leadit. Eli tässä ei ole niitä painoterminaaleja ollenkaan. Mutta toivottavasti ymmärrätte sitten myöhemmin, kun mä tätä kytkee, että miten se menee. Eli tosiaan, jos meillä olisi 1 ohmin, pelkästään missä olisi 1 ohmin kela, niin se passo toimisi, mutta 2-kelainen ei toimi tuommoisella vahvistimella. Eli sen takia tämä on D2 tämä passo. Eli tässä on tupla 2 ohm-kelat. Eli me saadaan tämä justiin siihen 1 tai 4 ohmiin, jompaan kumpaan. Tää passo täällä, minkä mä tulen käyttämään, niin tämä on S8, eli täällä on 1 8 ohmin puhekela. Ja se nyt on ihan liian helppo kytkeä tämmöisen näin, niin mun on turha käyttää sitä niin kuin esimerkkinä, koska sitä ei saa kuin 8 ohmin kytkyä. Mutta tämä on D2, Dual 2, eli se S meinaa single 8, S8. Tämä on D2, Dual 2. Eli tuplapuhekelainen tämä. Mutta joo, lähdetään näitä kytkemään tästä näin ja mä kerron lisää tämmöisiä yleisiä virheitä sun muuta kaikkea, mikä tulee mieleen vahvistimen säästöstä. Siinä voi mennä paljonkin vikaan tossa noin ja supparin kytkennässä ja sun muuta. Niin. Ja tosiaan kannattaa miettiä sitä vahvistintehoa myös sen kannalta, että laittaako lisäakkua jossain vaiheessa. Elikkä jos on 1 akku vaan, joku perusvesiakku, niin tämä tämmönen 2000 wattin vahvisti on ihan maksimi, mikä kärsii laittaa.
Sitten jos on hyvä joku AGM-akku, joku vaikka vähän isompi, niin sitten 3000 wattin vahvisti pelittää ihan nätisti vielä. Mutta se on oikeastaan maksimi se 3000 wattia, minkä voi laittaa yhden akun varaa, ellei sitten käytä jotain litiumia, LTO-kennoja esimerkiksi tai jotain tämmöistä. Joo, jatketaan tätä virtapuolta, eli kaapeliksi valikoitu tämmönen 2,5 millin kaapeli, OFC, eli happivapaa kupari. Eli niinku täyskuparikaapeliksi mitä sanotaan. Eli tämä on niinku tosi niinku raskasta, kun vertaa CCA-kaapeliin. Eli siellä on alumiinia seassa CCA-kaapelissa. Tämä on täyttä tavaraa tämmönen. Se näkee tätä väristäkin kyllä, mistä on katkaistu, että on kunnon tavaraa tämä. Ekaksi meidän pitää saada tämä virtakaapeli vahvistimelle asennettua. No, meidän pitää eka saada kytkettyä tänne akkuun tämä. Mulla on tästä akun napa niin kuin irrallaan tässä ja menee tänne akkuun sitten vaan kaapeli tosta noin, mutta tässä näkyy, että se on tuolla M6 pultista tuolla kiinni. Pitää tuo vielä tosta tuo kutistesukka lämmittää, että se menee tohon nätisti. Liittiminä kannattaa käyttää tämmösiä kunnollisia tämmösiä kaapelikenkiä. Näitä saa vaikka Piltemasta, ei maksa paljon. Ja nämä on tosi hyviä tuommoiset noin, mutta noihin tarvitsee jonkun puristimen tai lyöntityökalun tai joku semmoisen. Tämmönen hydraulipuristin on ihan älyttömän kätevä tämmöiseen hommaan. Mulla on tää ollut jo, olisin mä tämän 2016 hommannut ja on tuolla tehnyt satoja liitoksia. Vieläkin toimii ihan älyttömän hyvä. Sillä saa ihan älyttömän hyvät liitokset. Toinen tapa on käyttää semmoista lyöntityökalua. Mä pistän kuvan tähän, niin se ei paljon maksa. Tämä on joku 50 € tuo ja semmoinen lyöntityökalu jotain 10-20 € väliin tai jotain semmoista. Ja se ei ole kovin kallis kyllä sekään. Silläkin pärjää aivan hyvin, kun käyttää vaan tarpeeksi isoa moukaria. Mulla on täällä tämmönen LTO-kennosarja Yinlongia. Tuommoinen piisaa, tuommoinen 6 kennon sarja, noin 5000 wattia asti hyvinkin. Eli tänne voisi niinku akun puolesta, tänne autoon voisi pistää 5000 wattin vahvistime. Mutta sitten tämä meidän kaapeli, minkä mä valittiin, niin se valitettavasti enää riitä siinä vaiheessa. Lähdetään täältä liikkeelle. Täällä meillä on sulake. Kannattaa ajaa tämmönen sulake, tämmönen ANL-tyyppinen sulake, ei semmoista lasiputkisulaketta. Eli ostaa semmosen virtakiti, missä on tämmönen pultattava sulake. Tämmönen on ihan älyttömästi parempi, kun vertaa semmoiseen lasiputkisulakkeeseen, mikä ei tule montaa vuotta kestämään. Tämmönen menee vaikka 10 vuotta ihan niin kuin heittämällä tällainen ANL-sulake. Toinen vaihtoehto on mini-ANL-sulake. Eli se on tämmöinen samanlainen, mutta pienempi vaan. Niin, ja tämä sulake kannattaa ottaa irti nyt tässä vaiheessa, kun tekee tuolla sisällä kytkentöjä, ettei tule mitään oikosulun vaaraa sun muuta semmoista. Ei niin mukavaa. Sitten me vedetään tämä kaapeli täältä läpivientikumin kautta. Puntossa se on tuolla. Tuolla näkyy tuo läpiventit kumi, niin sieltä saa hyvin vedettyä sitten ton kaapelin läpi. Ja tosiaan se kaapeli kantti valita sen sulakkeen mukaan. Elikkä mullahan täällä oli 300 amperin sulake, tuo on aivan liian iso. Tälle kuuluisi 125 amperin sulake tälle virtakaapelille. Eli mä vaihan tonne 125 tai 150 sulakkeen tai jotain semmoista. Ja sen takia mä päädyin tähän kaapeliin, tähän 2,5 milli, koska ton läpi voi pistää sen 125 ampeeria ja sen mun vahvistimen niin kun virtaoletus, mikä oli manuaalissa, on 120 ampeeria, niin kuin musiikilla. Eli tämä kaapeli piisaa hyvinkin sille. Kun laittaa näitä nippusiteitä, niin kannattaa jättää tänne kaapeliin
aika paljon pelivaraa, että tää pystyy liikkumaan täällä, koska jos nuo laittaa liian tiukalle, niin voi tulla äkkiä ongelmia. Eli mieluusti niin, että laittaa sen verran liikkumavaraa tai pelivaraa tänne, mitä aattelee, sitten vielä puolet lisää. Tai muuten voi käydä näin. Joo, eli tuossa nyt kävi sillä lailla, että moottorin eläminen aiheutti hankausta siihen kaapeliin ja siellä tuli sitten oikosulku. Eli maaduttu virtakaapeli. Et semmonen juttu. Eli kannattaa tosiaan ottaa huomioon, että mihinkä niitä kaapeleita laittaa menemään mieluusti koriin eikä auton moottoriin. Ja jättää tarpeeksi pelivaraa sinne, että ei tule tommosia ongelmia. No niin, nyt meillä on tää plussapuoli täällä valmis. Mutta sitten seuraavaksi pitäisi tehdä miinuspuoli. Eli tänne kannattaa laittaa täältä akun miinusnavasta. Kannattaa pistää lisämaadotus. Samaan paksu, mitä tämä kaapeli on täällä. Eli mulla on tällaista 254 millistä. Niin tänne kannattaa pistää kans yhtä paksu maadotuskaapeli, lisämaadotuskaapeli. Niin me saadaan tehot tuolta akulta sinne vahvistimelle. Koska muutenhan tuo maadotus tuolla rajoittaisi tehoa. Eli täällä liikkuu plussassa ja miinuksessa saman paljon virtaa. Sitä moni ei taho ymmärtää. Ne luulee, että virta liikkuu pelkästään siinä plussakaapelissa. Mutta se liikkuu sillä maadotuksessakin ihan yhtä lailla. Eli se pitää olla kunnossa, jos aikoo saada akusta virtaa pihalle. Mä tänne laitoin jo tämmösen. Tää on 16,4 millinen. Tää on liian pieni tää kaapeli, mikä täällä mulla on. Eli mun pitää vaihtaa tuo paksumpaa vielä, mutta mulla ei ollut näitä kaapelikenkiä yhtään enempää. Mutta tosiaan tuo kannattaa ottaa huomioon kanssa, että se miinuspuolikin maadotus pitää olla kans kunnossa. Mutta joo, mennään jatkaa tuolta sisäpuolelta seuraavaksi. No niin, nyt päästin tänne sisäpuolelle. Otin soittimen tuolta jo irti. Tuossa on tuo mun 2-tin tuo adapteri, tommonen kehikko, minkä mä ostin tuolta 2-tin soittimelle. Se on Kultscomer, jos joku tommosen haluaa tulostaa. Niin tosiaan, tässä on nyt se virtakaapeli, mikä tulee sieltä akulta. Se on tämä. Ja mulla on tässä 2 vahvistinta, niin mä käytän tämmöstä virranjakoblokkia. Tämmöstä näin. Elikkä tänne tulee plussat ja tohon tulee miinukset. Sitten mä voin tästä vetää vahvistimelle. Mulla on 2 tässä vahvistinta, tai tulee olemaan. Mulla on tuo tommonen pikkuvahvistin ja Sound Digitalin. Ja sitten tähän tulee toinen isompi Sound Digitalin vahvisti. Niin sen sait helpommin toteutettua tämmöisellä virranjakoblokilla tämän homman. Ja tässä on nyt semmonen erikoisuus, että mulla tulee nämä vahvistimet tänne eteen. Mä en tiedä vielä, mihin mä täällä laitan niinku tarkalleen ottaen. Mutta mulla ei tuu siis vahvisti tänne taakse ollenkaan. Koska mä haluan pitää ne vahvistimet täällä eessä. Koska mä kuskan tällä tavaraa ja kaiken näköistä, niin saa helposti pois sitten kaikki tarvittaessa. Ja tosiaan se vahvistin tulee varmaan tuonne jonnekin tulipeltiä vasten nyt alkuun. Niin tähän pitäisi nyt se miinus laittaa seuraavaksi. Tuolla jossain oli hyvä maatuspiste. Mä ysken sen tuohon jakoblokkiin. Tässä voi etsiä tuota, missä kohtaa tuolla on se maatuspiste, mutta se on jossain tuolla on tällä autossa se. Ja tosiaan mä tämän toisen vahvistimen kytkin tänne jo. Ton plussan tänne ja tähän tulee sitten tuo mun vahvistin tämä. Mulla ei ollut kun saan 75 amperin sulake, mutta antaa sen tosi nyt olla väliaikaisesti. Kun nämä muut oli liian pieniä, jotain 60 ja semmoista. Ja tää oli aina isompi tää yksi, mikä mulla oli. Nämä on tosiaan mini-anle-sulakkeita nämä. Ja se oli isompi oli niinku normi-anle. No niin, vähän edistystä. Eikä nyt täällä on vahvistin kytketty. Otin sulakkeet pois, niin ei tule probleemoita. Tuossa on jännä ominaisuus tässä jakoblokissa. Eli kun sulake on palannut tai irti,
niin tänne syttyy ledi. Ihan kätevä tämmönen jakoblokki on. Eli tässä on plussa, mikä tulee sitä keulalta, akulta, ja tuo miinus, mikä menee tänne. Tuolla näkyy pultti, missä tuo on kiinni. Ja sitä pultista kannattaa, tai se alta kannattaa ehdottomasti ottaa maali pois, että saa kunnon maartuspisteen sinne tehtyä sitten. Jos ne maait on siinä välissä, niin se maadottaa huomattavasti huonommin. Seuraavana vuorossa olisi sitten tuonne soittimen taakse johotuksia. Eli tässä on nyt tämä RCA, mikä sinne tulee. Mä vedin tuolta se RCAn jo, ja se nyt tulee niin kuin tänne. Ja tämä RCA välissä, tämä ei ole herätejohto. Monet käyttää tätä herätteenä, mutta tämä ei ole herätejohto tämä. Eli johtosarjan mukana, tai tämmöinen virtakitin mukana, tulee niin herätevirtajohto erikseen. Eli tämä on vaan maadotuskaapeli. Tällä niin kuin tämän ideana on poistaa häiriöääniä, eli potentiaalieroa ja maadotuspisteiden välillä. Eli periaatteessa pyrkii niin kuin kaikkia poksahuksia ja semmosia suhinoita estämään. Eli siis tämä soittimen puoleinen, tämä johonpää, tämä tulee tuonne miinukseen, minkä soitin tulee tuonne johtosarjaan. Ja sitten tämä vahvistajan puoleinen tulee tänne vahvistajan miinusterminaaliin. Täältä näkyy vielä nämä. Eli tuo PAT, niin se on se plussa virtakaapeli, remote on heräte ja GND ground, se on maadotus. Eli meillä tuossa keskeltä meiltä puuttuu tuolta vielä se meidän herätekaapeli, jonka mä just tänne vedin, eli se on tuo punainen tossa. Tuo punainen kaapeli, ja se tulee tänne soittimen johtosarjaan. Täällä on yleensä sininen tai sinivalkoinen tai joku semmonen johto. Niin se tulee siihen. Eli tässä näkyy tämä P-Cont kaapeli. Tämmönen sinivalkoinen vaan, niin mä sen tonne vaan laitoin nopsasti ton punaisen piuhan ja se tulee nyt tänne sitten. Ja tuo vaan sitten laitetaan tänne. Ja sen jälkeen tuo RCA kytketään tänne. Sitten me päästään kattoon näitä vahvistimen säätöjä seuraavaksi, kun saan tuon tehtyä. Unohdin mainita, että mihinkä tää RCA tulee kiinni tänne soittimen taakse. Eli täällä on tämmönen kuin SV tai sitten subwoofer on kumminkin tämä näin. Tulee näihin kahteen. Ja väri. Ja tässä on 3 paria on tässä lähtöjä, eli tässä on subwoofer, front ja sitten rear. Eikä suppari, sitten etu- ja takakaiuttimet. Joo, se on näin yksinkertainen homma. Sitten joissakin soittimissa ne on niin näiden johtojen päässä nämä RCAt. Eli se voi niinkin olla, että ei välttämättä ole kiinteästi tässä itse soittimessa. Ja sitten jos käy niin, että ei ole ollenkaan RCA-paikkoja soittimessa, niin sitten voi pistää linjamuuntimeen. Ja se tulee sitten takakaiuttimiin kiinni. Eli niille johoille, mikä tulee takakaiuttimiin, niin niihin laitetaan linjamuunin kiinni. Ja sitten niistä saa sitten RCA, siitä linjamuuntimesta saada RCAan sitten sinne vahvistimelle. Mä nyt mainitsen tässä vielä yhden asian. Elikkä vahvistimeen kuuluu kytkeä aina maadotus ennen RCAta. Koska muuten se yrittää maadottaa tää RCAn kautta. Ja sitten, jos on esimerkiksi pioneerin soitin, niin sitten
sieltä hajoaa sulake sieltä pioneerin soittimesta tosi herkästi, tai oikeastaan mistä vaan soittimesta. Ja siis se voi hajottaa vahvistimenkin, kun tämmöistä tekee. Että ei niinku missään nimessä kannata kytkeä niinku RCAta ennen kuin laittaa ton martuksen tonne kiinni. Eikä nyt mulla tuolla on martus jo, niin nyt mä voin hyvin mielin kytkeä tää. Ja sitten toinen asia, että sitten kun soiti on päällä, eli näihin tulee virta, niin näihin ei kannata koskea näihin RCA-johtoihin. Eikä ei kannata niinku irrotella ja ties mitä tehdä. Että aina niinku virrattomana, kun jos tehdään näihin jotain muutoksia, niin aina virrattomana. Että ei koskaan silloin, kun soiti on päällä. Koska se voi tehdä justiin kaiken näköistä. No niin, tämä olisi nyt valmiina. Sitten me voidaan pistää nämä sulakkeet tänne. Mä nyt tämän toisen pistän tänne vaan. Ja tosiaan näistä sulakkeista. Elikkä mä pistän vaikka tähän nyt semmosen jonkun listan noista sulakkeista ja kaapelikoista. Että minkälaista sulaketta kannattaa pistää mihinkin kaapeliin. Niin saatte vähän osviittaa, että minkälaista sulaketta kannattaa käyttää. Elikkä sulake laitetaan aina sen virtakaapelin perusteella. Että ei koskaan niin kuin vahvistimen perusteella, vaan aina sen kaapelin, mikä on käytössä, sen perusteella määritetään tämä sulake. Ja jos tarvitsisi isomman sulakkeen, niin sitten pitää vaihtaa kaapelikin isompaa. Että semmoista. Mutta jos on oikein lyhyt veto, vaikka joku 30 sentin tai joku 20 sentin tai joku, niin semmoisen on mun mielestä turha laittaa sulaketta, jos vaan varmistaa, että se ei voi tulla mitään oikosulkua sillä välillä mitenkään. Niin ei jokaiseen paikkaan tarvitse sulaketta laittaa. Lyön tämä tänne. Tuo ledin pitäisi tuosta sammua. Joo. Ei kuulu vahvistimesta mitään. Ihme, yleensä nuo pitää melkoista mekkalaa nuo, mutta nyt ei ainakaan kuulu mitään räpsäystä tai mitään. No niin, ja nyt me päästiin tähän jännään aiheeseen. Elikkä täällä on nämä vahvistimen säädöt. Elikkä täällä on suodot, high pass ja low pass. Elikkä highlla me säädetään, missä taajuudesta me halutaan soittaa ylöspäin. Sitten low pass on se, mistä me halutaan soittaa alaspäin, se taajuus. Sitten kaini, tai joissain vahvistimissa se on leveli. Sitten pass boostit, ei kannata käyttää. Tätä ei kannata käyttää oikeastaan koskaan. Ja se oli täysillä tuo noin pass boosti näköjään. Tuossa olisi pass boost ja sitten se taajuus, mitä haluat soittaa. Niin. Tai että mitä se boostaa. Mutta joo, lähdetään liikkeelle tästä haista. Eli tämä high on monesti myös high pass filter, HPF. Tai tää voi olla subsonic nimellä myöskin. Eli missä taajuudesta me halutaan soittaa ylöspäin. Eli täällä on vissiin onkohan tuo nyt 8 ja tuo korkein. Eli me halutaan tämä. Ja kukahan tää oli säätä? Oli 10 Hz säädetty. Me halutaan laittaa tämä siihen taajuuteen, mistä me halutaan soittaa niinku ylöspäin. Täällä on vähän typerästi kyllä nämä taajuudet, että tästä ei oikein tiedä 5, 10, 15. Sitten on yhtäkkiä, onko tuo nyt 80 sitten. Eli tää joutuu vähän niinku arpomaan, että missä se voisi olla hyvä. Eli tämän kannattaa säätää, jos on refleksikotelo, niin 5-10 Hz sen alapuolelle. Tää on high passi. Eikä jos sulla on viri vaikka 30 Hz tai jotakin, niin tää säätää 25 tai 20 Hz tai jonnekin semmoiseen. Sitten low passi, eli se on se low pass LPF. On justiin mikä yleensä on vahvistimissa. Niin tämän me halutaan laittaa sinne,
minkä maksimaalisesti, tai mikä on niinku se meidän soittokaistan niinku ylin taajuus. No sehän on tietenkin tuo 80 passolla. Eli ton voi säätää tästä ihan niinku pienimmälle noin. Eli meillä on soittokaista nyt jostain, no silmämääräisesti 2-5 ehkä 80, joku semmonen. Jos haluaa säätää tarkemmin nämä näin, kun tämä on aika epämääräinen tästä kun säätää, niin laitetaan soittimelta soimaan se taajuus, mikä me halutaan saada vaikka high pass filteriksi tai low pass filteriksi, yli- tai alipäästöksi. Niin laitetaan soimaan, vaikka tähän high passiin, ylipäästösuotoon, niin laitetaan tähän soimaan vaikka 25 Hz. Eli me eka ruvataan tämä tonne minimiin, sitten laitetaan soimaan 25 Hz, sitten mitataan kaiutinjännitteet täältä, tai sitten supparita, mistä ne haluaa mitatakaan. Laitetaan soimaan, sitten lähdetään tätä ruuvaamaan. Sitten kun on voltti lähtenyt, vaikka säätää vaikka johonkin, että vaikka soi 20 volttia, tai tulee niin 20 volttia tulee täältä vaihtovirtaa. Ja sitten kun se laskee 19 volttia, niin sitten mulla säätty tää oikein. Suurin piirtein. Tämä näin. Se on huomattavasti tarkempi tapa tehdä sillä lailla. Elikkä me halutaan, että ne meidän kaiutinjännitteet sieltä pikkasen laskee vaikka voltin tai jotakin. Ja sitten siinä mielessä se on se oikeassa kohtaa tämä näin. Ja tälle sama juttu. No tuo nyt on 80, tai niin ei saada niin alemmasta tuosta 80, niin se on pakko olla nyt tuo 80. Tai toinen vaihtoehto, tekee nämä suorat soittimelta vaan. Jättää nämä vaan auki, eli high pass minimi, low pass maksimi, ja laittaa soittimelta sitten nuo noin. Ja nämä voisi jättää näin ihan vaan, jos haluaa. Että ihan niin kuin täysin auki. No, sitten päästään tähän kainiin tai leveliin. Niin tämä me säätään. No yleensä mä itse tykkään, mitenhän tämä on ollut säättynyt. Yleensä mä itse tykkään tämän laittaa aluksi johonkin puoliväliin suurin piirtein. Ennen kuin mä alan tekemään mitään isompaa säätöä. Eli noin puoliväliin. Eli tuohon kainiin vaikuttaa, se on soittimen linjajännite. Eli jos sulla on 5 voltin linjajännite, niin tää kaini tulee aika pienelle. Eli se voi olla vaikka ihan noinkin voi olla vaan, tai pienemmälläkin. Sitten jos sulla on joku vanha soitin, missä on 2 voltin linjajännite, niin sitten, tai vaikka alkuperäinen soiti, niin sitten voi näkee täydelläkin tämä jo. Tää kaininuppi. Eli se vaikuttaa soitiin siihen niin. Ja miten tämä säätää? No laitetaan soimaan esimerkiksi 50 Hz, taajuus soimaan sieltä niin. Ja meillä on täällä särövalo tässä vahvistimessa, tuossa tuo keskimmäinen. Sitten kun tuo alkaa vilkkumaan, niin sitten me ollaan säröllä. Eli me halutaan laittaa se taajuus soimaan sillä meidän maksimisoittovolumella. Se nyt riippuu aika monesta asiasta sitten, että jos on vaikka vakio etupään kaiuttimet, niin nehän menee särölle aika aikaisessa vaiheessa. Niin sen mukaan sitten pitää säätää tai etsiä se volume, ettei nuo kaiuttimet ole säröllä jo. Ja semmoista, että se vähän riippuu, että mikä nyt haluaa soittaa. Että mikä se volume voisi olla. Sovitaan vaikka, että se on 25. 25 soittovolume. No, me laitetaan soimaan 25 siniaalto, mikä löytyy vaikka mun YouTube-kanavalta. Laitetaan se soimaan. Ja sitten me täältä ruvataan kainia isommalle tästä vaan näin. Sitten kun se alkaa palamaan, sitten pikkasen takaisinpäin, että se ei palaa, niin se on säätty. Nykyään tämä vahvistimen säätö näin helppoa, tai tuo kainin säätö. Erittäin helppo homma näillä nykyaikaisilla vahvistimilla. Jos sulla ei ole tämmöistä nykyaikaista vahvistinta, niin mulla on semmonen tosi halpa säröilmasin tai semmonen patentti, mistä olen tehnyt video joskus ajat sitten jo, niin siitä mikä mulla on se nimi joku särön ilmaisin.
halpa särön ilmaisin tai joku tämmönen näin, niin lähestulkoon ilmanen. Eli se on vaan ihan niinku luotidiskantista tehty. Eli siihen voi käyttää luotidiskanttia ihan perus vaan sen säätöä tai se tulee tältä vahvistimesta sinne diskantille. Semmoinen pieni semmoinen säröääni. Sitten kun se ääni kuuluu, niistä sä oot säröillä, otetaan pikkasen pois, ettei sitä ääntä kuulu, sitten on säädetty. Mutta kattokaa sitten mun toista videosta. Mä voin pistää vaikka tähän sen kuvaan, mikä mulla siinä on, että löydätte sen mun kanavalta sitten. Jos tosiaan ei särövaloa oo siinä teidän vahvistimesta, mikä nyt ei sattuu ollakaan. Ja sitten näihin passboosteihin ja näihin ei kannata koskea. Passboosti minimi ehdottomasti. Eli tuohon passboostiin niin ei kannata koskea yleensä. Mutta joskus siihen voi joutua niin erikoistapauksissa, jos on joku vanha soitia, joku vanha vahvisti, niin sulla ei vaan riitä tuo kainisäätö, vaikka sulla on kain tapis täällä näin, niin sulla on silti niin kuin, sointa ei saa niin paljon volyymea laittua soittimelta, että sen saisi niin särölle. Jos on vaikka vakio etupää tai jotain tämmöisiä hommia. Eli tällä passboostilla saat sitten sen lisäkainin siihen niin. Ja se nyt ei haittaa tavallaan sitten niin kuin mitenkään muuten. Ja voi käyttää passboostia, jos haluaa vaikka niin kuin johonkin äänenlaatu, jos on joku äänenlaatuauto tai joku semmonen niin, ja sillä on joku droppaa just joku tietty taajuus, niin tällä saa sen korjattua pikkasen sitten. Tällä näin sitä. Ilman, että menee särölle. Mutta joo, sitä ei muuten oikeastaan tarvitse. Eli tässä nyt oli tämä niinku perusidea tässä näin. Elikkä me laitetaan tämä ylipäästö 5-10 Hz sun supparikotelon virin alapuolelle. Eli se voi olla joku 30 Hz tai jotakin tai alle monestikin. Sitten me halutaan laittaa tämä alipäästö. Se on 80 Hz tässä, mutta monesti se halutaan laittaa vaikka jonnekin 60 tai 70 tai jonnekin, tai joskus jopa 50. Ja tällä vahvistimella sitä ei saa, niin se joutuu tekemään tässä tapauksessa sitten soittimella. Että sen saisi laittua sinne alemmas. Ja sä voit suotaa molemmista, eli niin kuin täältä ja sitten lisäksi vielä soittimesta, että saat niin kuin jyrkemmän sen jakosuoron siihen niin sitten. Eli näissä on tosi niin kuin loiva suoto näissä vahvistimissa yleensä ja soittimissa. Onko se nyt 6 desibeliä tai jotakin per oktaavi. Ja se on niin kuin tosi loiva se leikkaus, mikä sinne tulee. Ja sen saisi tavallaan tuplattua sitä, kun pistää molemmista ne suorot. Mutta mä itse ainakin olen tykkännyt käyttää vaan niin kuin jommasta kummasta sitä suotoa, että ei tule mitään ongelmia sitten. Joo, sitten me päästään siihen supparin kytkentään seuraavaksi. Mä tänne pistin nämä kaapelit kiinni jo. Mä käytän ihan tämmöstä perus 2,5-4 millin kaapelia. Tää riittää aivan älyttömän pitkälle tämmönen jo. Mä tein sitä videonkin joskus. Mutta se oli justin tää samaa kaapelia, mistä mä silloin tein sen testivideon silloin. Oli se 30 metrin kaiutin kaapeli, 2,5-4 millin. Ei tullut hirveästi häviötä, vaikka tätä oli 30 metriä. Mä voin senkin tähän laittaa, jos joku haluaa sen katsoa. Mutta juu, jatketaan tästä. Ja jos mietin, että mulla olisi tuo vahvistin kontissa, tai haluttaisiin saada se konttiin, niin sittenhän mun pitää saada tuo RCA ja virtakaapeli veettyä tietenkin tänne konttiin asti. Elikkä miten ne kannattaa vetää? Elikkä RCA, se on aika häiriöherkkä, ainakin jos ostaa niin mahdollisimman halvan RCA. Niin siinä tulee kaikkia vinkoita sun muuta tämmöistä pientä ongelmaa. Niin se kannattaa tehdä niin yleensä, että vetään RCA ja virtajohto eri reittiä. Elikkä jos vetään vaikka RCA, tai no tältä puolta kannattaa vetää tietenkin tää virtajohto, koska tässä on lyhempi matka tulee tuolta läpivienniltä. Eikä vetäisi tästä, tämän listan alta, me veettäisi tuo virtajohto tuonne konttiin, ja sitten veettäisi keskeltä tai tuolta vasemmalta puolelta sitten se RCA-johto. Niin me saadaan niin minimoitua ne kaikki häiriöt, mitä
sinne johtoon, että voi tulla sinne RC tai RCA-kaapeliin, mitä voi tulla, niin saadaan niin ne minimoitua. Mutta mä oon kokeillut mä oon aika monta autoa niinku laittanut tai näitä hifi-hommia tehnyt niille, niin kaikista niinku vähiten tulee häiriötä, kun vetää tuossa keskeltä jostain syystä. Koska ainakaan niinku suurimmassa osassa autoissa tuossa keskellä on tosi vähän kaiken näköistä niinku virtajohtoa tai mitä johtoja onkaan ylipäätään. Niin tuossa keskellä niitä menee yllättävän vähän, mutta tuolla on lattiamatto ja se on yleensä yksiosainen. Eli joutuisi irrottaa koko lattiamato, eli purkaa penkit ja kaikki pois, siinä olisi kova homma. Niin se ei ole yleensä kovin niinku helppo homma vetää keskeltä kaikkia. Ja yleensä kun vetää keskeltä niin silloin ei tule mitään häiriötäkään ollenkaan, vaikka menee virtakaapeli ja RCA vierekkäin siellä, tai aika lähellä toisiaan joka tapauksessa, niin ei tule häiriötä ollenkaan sillä lailla jostain syystä. Mutta yleensä ihan hyvä tapa on vetää vaan näitä listoja pitkin tuolta, reunalistoja pitkin tänne taakse. Mutta joo, mennään tähän passon kytkentään nyt seuraavaksi. Elikkä mä nyt tosta keskeltä nopsasti vedin, vaan mä laitan nää kunnolla sitten jossain vaiheessa, nämä kaapelit. Mutta tässä on nämä kaiutin kaapelit, mikä tulee sitä vahvistimelta. Ne on tässä näin. Ja tässä meillä on passo. Eli meidän pitää saada nuo nyt kytkettyä. Ja mieluusti vielä oikealla tavalla. Eli meillä tuo vahvistin, mikä täällä on, niin tämä on yksi ohmi malli. Tuossa on 1 ja 2 ohmista mallia. Ja totta kai me halutaan saada kaikki tehot pihalle. Niin ehdottomasti me halutaan kytkeä tää yhteen ohmiin. No vaihtoehdot tässä on 1 ohm ja 4 ohm. Ja voidaan nyt varmistaa yleismittarilla, että tää varmasti on 2 ohmi keloilla. Elikkä laitetaan tuolta tuo vastuspuoli ja tuolta tuo 200. Noin. Sitten me täältä vaan kytketään nämä piuhat tänne ja katsotaan mitä tää näyttää. Ja justiin nämä samaa, eli näytetään samasta kun mitataan niin yksittäistä kelaa. Eli tässä on niinku suojataan ykköskela ja tässä on kakkoskela. Ja tässäkin tulee se yksi ongelma, minkä voi tehdä väärin. Mä näytän sen kohta. Mutta katsotaan nyt tämä täältä. Että mitä tää näyttää. Joo, eli 2 ohmi. 2,2 ohmia. Joo, eli tämä on ihan oikein 2 ohmin kela. No, me halutaan saada tää yhteen ohmiin. Elikkä me halutaan tehdä sillä lailla, että me otetaan täältä nämä molemmat plussat yhteen. Tosta noin. Sitten molemmat miinukset yhteen. Näin. Mä yhdistän nuo äkkiä tosta noin ja katsotaan mitä tuo meidän yleismittari näyttää. No niin, nyt meillä olisi tuolla plussat yhdessä ja miinukset yhdessä. Elikkä nyt meillä on kelat täällä rinnan kytkyssä. Ja täällä näyttää meillä semmoista 1,3 ja 1,4 ohmia. Ja se on ihan oikee, koska näissä tulee jonkun verran vastusta näistä mittakaapeleista jo. Elikkä se on oikeasti se 1 ohmia, mikä tää nyt on. Eli nyt meillä on ihan oikea kytky niin kuin tässä näin. Elikkä jos teillä on painoterminaalit, niin se joutuu tekemään sillä lailla, että me hypytetään täältä plussasta tänne plussaan. Pitää tehdä semmonen hyppypiuha vaan. Sitten miinuspuolella sama, eli tuolta miinuksesta tänne miinukseen. Sillä lailla. Sitten se on samanlainen kytky kuin tässä näin. Sitten nämä vaan yhdistää näihin meidän kaiutin kaapeleihin, mikä tulee vahvistimelta. Eli mullakin on tässä miinus ja plus, eli nämä vaan yhdistää tänne näin. Sitten tää toimii aivan tämä meidän basso täällä oikein
1 ohmin kytkyssä. Mutta otetaan nyt toinen esimerkki. Eli jos mä haluan saada tän 4 ohmin kytkyyn. Eli me halutaan laittaa tähän kelat sarjaa. Eli sitten me joudutaan irrottaa nämä täältä. Noin. Ja tässä on nyt vaaran paikka. Eli meidän pitää yhdistää vastakkaisen puolen plussa vastakkaisen puolen miinukseen. Eli tässä on niin 2 eri kelaa, 1 ja 2 kelaa. Me halutaan ottaa toisesta plussa täältä, otan tästä plussa. Näin. Otetaan täältä toista puolta miinus. Näin. Näin. Laitetaan nämä tästä yhteen. Nyt meillä on kelat tällä sarjassa. Sitten nämä 2 piuhaa, mikä tää tulee, eli nämä 2 muuta kelaa, eli nämä tää nyt mikä näkyy, nämä laitetaan sitten vahvistimelle. Katsotaan mitä tää sitten näyttää. Eli mä tuosta äkkiä pistä yhteen ja mitä taas sitten näistä 2 ylimääräisestä, mikä tähän jäi, niin nuo ohmit. No niin, eli meillä on nyt vastakkaisten kelojen plus ja miinus yhdessä, täällä näin. Eli meillä on nyt kelat sarjassa, tuo noin. Sitten näistä 2, mitkä nyt jäi, niin näistä mitataan nyt ne ohmit. Eli nämä 2 tulisi tässä tapauksessa nyt sitten sinne vahvistimelle. Tällä lailla. Mitä asiaa noilla? Juu, mutta katsotaan miten tää näyttää täältä. 4 ohmia. 3,9 ohmia. 4 ohmia, joo. Eli kyllä. Eli nyt meillä on 4 ohmin kytkentä, mutta tätä me ei haluta käyttää, koska tää rajoittaa meidän tehoa ihan järkyttävästi. Mikä tuolla vahvistimelta, niin kuin, mitä me siitä saadaan. Eli jos mietitään, että jos meillä olisi, jos me saataisiin 1 ohmilla vahvistimesta 2000 wattia, niin se on sitten puolet siitä 2 ohmiin. Eli se olisi no reilu 1000 wattia olisi 2 ohmiin. Sitten reilu 500 wattia, missä 4 ohmia enää. Eli me ei saataisi mitään tehoa tuolle pastolle enää perille. Niin kuin tässä kytkyssä. Eli tämmöistä kytkyä ei kannata tehdä, jos on 1 ohmin vahvisti. Paitsi niin kuin ehkä äänenlaatu mielessä, mutta ei omasta mielestä siinäkään. Mutta joo. Mutta näin tosiaan meni ne kytkennät. Mutta tässä on nyt semmonen vaaran paikka tässä sarjaan kytkennässä. Rinnan kytkentähän menee vaan, että plussat yhteen ja sitten vahvistimen plussajohtoa, mikä tulee vahvistimelta. Ne yhteen ja miinuspuoli samalla lailla. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Mutta tässä sarjaan kytkennässä tässä on semmonen ongelma, mitä mä oon nähnyt aika monestikin. Eli se ongelma tulee siinä, että jotkut kytkee vahingossa saman puolen nämä kaapelit yhteen. Eikä saman puolen terminaalit. Eli veitään tästä vaan hyppypiuha, jos meillä olisi painoterminaalit tässä. Veitään hyppypiuha vaan tähän välille näin. Eikä näin, miten kuuluisi tehdä. Eli sitten meillä on vaan toinen kelaste käytössä. Mietitään, että täällä olisi hyppypiuha näiden välillä. Sitten nämä 2 menis vahvistimelle. No, meillä on toinen kela vaan käytössä. Eli meillä on sitten 2 ohmin kytkentä ja toinen kela ei tee mitään. Eli tässä on nyt sellainen juttu, minkä voi tehdä. Eli ne pitää olla justiin niin kuin, mikä kytkee, niin pitää olla justiin vastakkaisen puolen. Tai joissakin passoissa ne on vierekkäänkin tässä näin. Mutta siinä kyllä näkyy, että miten ne pitää kytkeä yleensä, vaikka alpinen passoissa. Eli juurikin nämä vastakkaisen puolen plus ja miinus yhteen tästä. Vastakkaisen puolen, ei saman puolen. Pitää olla eri kelojen nämä terminaalit sitten, mikä yhdistää. Tämmöisten passojen kytkentää, missä on johot niin kuin valmiina, että ei ole painoterminaaleja. Kannattaa käyttää ihan tämmöisiä sokeripaloja. Eli tässäkin on 12,4 milli. Ja tämmöisiä isoja sokeripaloja vaan, niin näillä saa ihan älyttömän helposti niin kuin tehtyä nuo kaikki kytkennät. Olen käyttänyt näitä nyt jo monta vuotta.
No joo, tässä nyt oli suuri osa asioista, mitä mä olisin nyt kertoa tälle videolle. Yleisimmät virheet, sun muuta ja kaikkea tämmöistä. Niin kuin tarkemmat vahvistimen säädöt ja soittimelta säädöt, niin mä voin tehdä niistä parempaa videota tai tarkempaa videota vielä myöhemmin, jos ihmisillä on kiinnostusta. Eli pistäkää kommenttia vaikka tähän video alle, niin jos on kiinnostusta, niin mä voin tehdä se videon tässä joskus lähiaikoina. En tänään tee täällä, kun mä aloin tätä videota kuvaamaan, niin tässä oli 5 pakkasta, nyt on 15 pakkasta. Eli täällä on niinku, mulla on sormet ja kaikki aivan jäässä. Täällä on passut ja kaikki aivan jäässä. Täällä on tosi kylmä nyt, niin mä olisin ehkä halunnut vähän tarkemmin tehdä noita, tai kuvata vähän noista noin, mutta täällä oli niin kylmä, että nyt jäi tämmöiseksi tämä video, mutta toivottavasti nyt suurimman osan niin noista asioista sain sanottua, mitä piti sanoa. Mutta joo, eipä tällä kertaa ihmeempiä. Morjens!